Moikka kaikki, tervetuloa kanavalle. Tavoitteemme on nolla turvapaikanhakijaa. Riikka Purra ottaa tiukan maahanmuuttolinjan puolueensa hallitusyhteistyöindikaattoriksi. Oikein. Perussuomalaisten uusi puheenjohtaja Riikka Purra saa suurimmat aplodit puoluekokousyleisöltä korostaessa, että Suomen kansalaiset tulee vaalia. Purran mukaan perussuomalaiset ovat joutuneet valtakunnan syyttäjän hampaisiin. Oikein. Se on fakta. Perussuomalaisten puheenjohtaja Nuija siirtyy sunnuntaina Seinäjoen puoluekokouksessa Jussi Halla-aholta uudelle puheenjohtajalle Riikka Purra. Purra ilmoitti ensimmäisessä linjapuheessa, että maahanmuuttopolitiikan kiristäminen on perussuomalaisten hallitusyhteistyöindikaattori eduskuntavaaleissa vuonna 2023. Jos puolue ei ole valmis kiristämään maahanmuuttopolitiikkaa, se ei voi olla perussuomalaisten kanssa samassa hallituksessa linjasi. Haluan muutoksia rajapolitiikkaan ja niin sanotusti humanitaariseen ja sosiaaliseen maahanmuuttoon. Tavoitteemme on olla turvapaikanhakija, kuten Tanskan sosiaalidemokraatti vetoisella hallituksella. Haluamme kiristyksiä perheen yhdistämiseen ja muihin maamme haitallisiin vetovoimatekijöihin. Haluamme tiukennuksia kansalaisuuden saamiseen. Perussuomalaiset arvopohjaa kansallismielisiksi isänmaalliseksi ja Suomen etuja ajavaksi kuvailut Purra tai puolukkoyleisöltä puheessa suurimman tablutin sanoissa, että Suomen kansalaisuutta tulee arvostaa ja vaalia, ei jakaa kuin ilmaisia ämpäreitä. Sunnuntai-aamun tiedotustilaisuudessa Purra torjuu uusien pakolaisten vastaanottamisen Suomen Afganistanin tilanteen kärjistymisen. Perussuomalaiset on sanonut, että olemme valmiita tukemaan, mikäli niin katsotaan humanitaarista toimintaa lähialueella. Afganistanin lähellä on maita, joissa on riittävän turvallista, muun muassa Iran ja Pakistan, jotka ovat vastaanottaneet paljonkin Afgania. En näe syytä, miksi ihmistä pitäisi siirtää Pohjois-Eurooppaan Purra. Purra piti täysin vääristyneenä, että perussuomalaisia syytä maahanmuuttovastaiseksi, jopa ihmisvihamieliseksi puolueeksi. IS muistutti Purraa, että hän on kuvannut itseään maahanmuuttovastaiseksi. Olisitte kuunnella tarkemmin. Meitä on syytetty maahanmuuttovastaiseksi. Se on täysin eri asia kuin maahanmuuttovastaisuus. Toisessa on kyse ilmiössä, toisessa ihmisestä. Itse en vastusta ketään ihmisiä Purra. Aamun tiedotustilaisuudessa Purralta kysyttiin, mitä hän suhtautuu siihen, että puolueen toiseksi varapuheenjohtaja valittu Mauri Peltokangas on saanut syytteen kiihottamista kansanryhmä vastaan ja kolmanneksi varapuheenjohtajaksi valittu Sebastian Tynkkynen on saanut 2 tuomiota kiihottamista kansanryhmä vastaan. No, nehän on nyt naurettavia. Niin se on mitään perää ja vittu niin naurettavia vaan kuin vaan voi olla. Valitettavasti näyttää siltä, että kun perussuomalaiset puhuvat siitä asiasta, kun me puhumme, sillä on tapana jäädä valtakunnan syyttäjän ja muidenkin hampaisiin. Jos katsotaan varapuheenjohtaja Peltokangan syytettä, en henkilökohtaisesti ymmärrä, miten siitä voidaan ketään syyttää. Tämä on todellisuus, missä perussuomalaiset elää. On elänyt aiemmin ja meillä on omat näkemykset siitä, mitkä on ongelmallisia näiden sananvapaustuomioiden kohdalla ja mitä tälle lainsäädännölle pitäisi tehdä Purramassa. Purran mukaan perussuomalaiset toimii ympäristössä ja jatkuvasti vaarana, että johonkin sanomiseen puututaan. Keskustelu asiasta jatkui perussuomalaisten viehistä vastaava Matti Putkonen ilmoitti, että jos teillä ei ole paljon muuta kysyttävää, niin lähdetään jokainen menemään omille puolille, koska tämä asia on kaluttu. Puoluekoko puheessaan Purra nosti esiin huolensa väestöpohjan muutoksista. Noin 15 vuoden päästä esimerkiksi Espoossa noin 3 asukkaista on vieraskielisiä. Noin vuonna 2053 suomalaiset ovat Espoossa vähemmistö. Olen vakuuttunut siitä, että suurin osa suomalaisista ei pidä tästä kehityksestä. No ei varmaankaan pidä niin. Puheessa jälkeen Purra sanoi, että hänen esitelmänsä arviot perustuvat kuntien laatimiin skenaarioihin. Talouspolitiikassa Purra jatkaa Halla-ahon linjoilla. Purra ilmoitti puolueen haluansa pienentää julkista sektoria ja madaltaa työn verotusta. Purra linjasi tiedotustilaisuudet, että veronkorotuksen tietäessä maassa on kerta kaikkiaan käyty loppuun. Haluamme lisätä tavallisen palkansaajan ostovoimaa ja käteen jäävää palkkaa. Tämä itsessään lisää talouden dynamiikkaa, Purra katsoo. Lopuksi puheessa nousi esiin Suomen koronavirustilanne. Vaikka puolueen nähti rokotekriittisiä ja rokotevastaisia puheenvuoroja, Purran rokotekanta ei jäänyt epäselvä. Vaikka varianttien kehittymistä on tärkeää seurata, lienee tärkeää ymmärtää, että rokotekattavuuden kasvaessa yhteiskunnan sulkeminen ei ole enää perusteltua. Ei se ole ikinä ollut perusteltua. Rokotteen ansiosta vaikeilta tapauksista kyetään suojautumaan. Hän kertoo toivonsa, että maan hallitus olisi edeltävillä seikoilla ymmärtäväinä kykyisi lähiviikkoina saavuttamaan järkevän koronalinjan. Ja se, että nyt alkaa, etenkin tämä video oli aiheellinen sen takia, koska nyt tuo Afganistanissa, siellä on niin kauhea, ja presidentti Biden meni tyrii kaikki siellä. Siis niin kuin se ei ole, niin kuin mitään, se ei ole niin kuin millään tavalla itsestään epäselvä, miten Bidenin
presidenttiys ja koko se hallitus on mennyt vittu niin, niin alas, vaan voi vittu mennä tekemään väärin tuon Afganistanin tilanteen. Ja etenkin tämä, Yhdysvallat käytti yhteensä 75 miljardia euroa Afganistanin kansallisen turvallisuusjoukkojen asettamiseen, varustamiseen ja kouluttamiseen. Yhdysvaltain kokoama koalioita Suomi mukaan luettuna teki parhaansa tukeakseen ja valmentaakseen näitä joukkoja. Ja mikä oli lopputulos? Joukkopako, massa-antautuminen, täydellinen sulaminen. Ääriliike Taleban valtasi koko maan nopeasti jälkeen, kun amerikkalaisjoukot poistuivat maasta heinäkuun alussa. Epäonnistuminen on mittaluokaltaan niin valtava, että sen syitä pohditaan varmasti vielä pitkään. Ja nyt ne on alkanut murhaa niitä, jotka auttoi USA:ta siellä. Niitä terroristivastaisia ihmisiä vastaan, jotka oli terroristeja siellä. Nyt Talibanin terroristit on alkanut murhaa niitä ihmisiä siellä hullulla. Ei näin. Ei todellakaan näin. I'm not alone.